tuli yhtäkkiä geometrivideo, mitä. No niin, joo. Joku oikein, no niin. Ihana peli, mä rakastan sua. Helpotusmoodi piti laittaa päälle, mutta ei tässä muuten mitään tule. Ei tuu. Tää on oikein mukava peli, mä rakastan tätä peliä, mitään muuta oikeesti. Eiku oikeesti, no mikä tää? Okei. Eiku mitä helvettiä? Vittu. Toi on jotenkin niin vitun vammainen tehty oikeesti, saatana. Joo, älä nyt laita mitään vammaispeliä mulle oikeesti. Okei, ilmaiset pelit. No tässä niin. Joo. Ei toi nyt mikään ihan huonoin pelikään ollut. Noniin. Toi oli niin hyvä, okei. Eikä. Pidä pääs kiinni. Mikä vittu? Voinko mä otan näitä? Oikeesti vittu. Miksi tässä pelissä on triplahypyt? Tuo eka mappi oikeesti. No niin, ja nyt mun pitää suorittaa tää. Tää. Ei tää. Ei.
oikeesti. Jos päästään alle 100 yrityksen tällä läpi, niin oikeesti on yllättynyt. No ei kyllä tällä minulla päästä. Oikeesti, miksi toi tyssää tohon? No nyt päästiin noin pitkälle, mutta... Ei. Tästä ei niinku tuu mitään. No niin. No tää yritystä tähän menee. Kyllä mä täällä tässäkin vielä tuun feilaamaan monta kertaa varmaan. Okei. Positiivinen. No niin, nyt mä näen, kun toi vitun verkkokauppa on tossa. Oi saatana oikeesti. No. Let me shake. Ooh, that sounds delicious. Do you want the creamy sweet? Uusi Sony Tricious. Isä happy gullebi ubas mustait. Oji zamba. Saatana, mitä vitun viisitoinen. Kuba, happy birthday, Greece. Body's on your side. Give me everything and more. Give me everything looking for. Happy birthday, Grimace. Okei, no niin, mitä mun pitää tehdä? Toi. En oo vittu pelasta tätä saatanan paskaa. Joo. Katsotaan kuinka pitkälle me päästään nyt ilman sitä paskajuttua. No ei kovin pitkälle. Noin. Joo. Joo, ei mä niin pitkälle kyllä tosiaan päästä, että saataisiin. Joo. Eli sori kun ei oo tullut siis video pitkään aikaa. Ei oo oikein motia tehdä näitä videoita, mut nyt tulee kyllä huomenna vielä videoja silleen. Huomenna videoja joo. Mutta no niin. Ei, no. Joo, no niin. Ei kun mitä vitsi, no niin, tää on viimeinen. No ei pakolla. Kiitti kun katsoit tän videon loppuun ja joo. Huomenna tulee siis tosiaan varmaan video ja semmoista. Se oli se morjens.